Hakaniemi ja Sörnäinen. Rippailee. Hakis, asentaa. Pelistä. Niin. Kerro joku vitsi. Minäpä kerron vitsi. Pikkukalle meni käymään kaupassa ja osti sieltä tiumunia. Niin. Sitten Pikkukalle lähti kaupasta pois. Niiden tiun kanssa. Itse Pikkukalle rupesi kävelemään. Sitten se käveli, kunnes se pääsi semmoisen pienen vuoren rinteelle. Tai juurelle. Kalle ajatteli, että jos minä pystyn kiipeittämään tiun kanssa tuonne vuorelle, niin minusta tulee ukkosen jumala. No, Kalle rupesi kiipeämään vuorelle sen tiun kanssa ja yhtään munaa ei mennyt rikki. Lopulta Kalle pääsi sinne vuorelle ja ukkosen jumala Odin tuli ja antoi Kallelle salamavaltikan. Silloin Kallesta tuli ukkosen jumala. Ja Kalle rupesi hallitsemaan koko maapalloa. Ja tänäkin päivänä niin Kalle on Jumala. Kalle on Jumala. Hakis. Kalle on Jumala. Hakis. Kalle on Jumala. Hakis. Kalle on Jumala. Hakis. Pikku Kalle on Jumala. Pikku Kalle on Jumala. Hakis, mihin sä hävisit? Pikkukalle on Jumala. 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 Ainoa oikea Jumala on Pikkukalle. Niin! Mitä pitää tehdä?